Moikka! Mä oon Laura ja tervetuloa seuraamaan mun tätä päivää. Nyt on tiistai. Oisko 26. ehkä? Mahdollisesti. Ja mä olen tossa herännyt sille ehkä vähän vajaa tunti sitten. Unohdin alkaa heti kuvaamaan. Mutta nyt muistin, on siis periaatteessa vaan syönyt aamupalan ja juonut kahvin ja nyt vaan makoillut tässä sohvalla, jotenkin väsyttää vähän ja niin. Mut joo, tervetuloa seuraamaan mun päivää. Mun täysin nyt seuraavaksi nousta ylös ja lähteä tekee ihonhoito ja sitten ihonhoidon lisäksi pitäisi vaihtaa vaatteet, joten aloitetaan niistä ja tänään olisi vähän opiskelutiedossa ja sitten mä käyn Helsingissä. Jes, eli mä oon tällä hetkellä mun vanhempien luona käymässä. Niin tai no mä oon tänä keväällä aika paljon täällä. Mut joo. Oikeesti tää haukotus varmaan tarttuu, enkä mä koko ajan haukottelen. Mut joo. Hain mun hiuspannan ja nyt mennään sit tekemään ihonhoitoa. Jes. Eikäs nyt mä aion pestä tänään mun kasvot, en aina ihan pesä. Sitten laitan tämmöstä Essencen Hello Good Stuff Glow Serum Primer. Toksuu ihan superhyvältä. Semmoinen vesimeloni. Sitten tämmöstä Favoran rauhoittavaa kosteusvoidetta. Ja koska on tänään menossa pihalle, niin sit laitan vielä tämmöstä Akon Ultralight Sun Face Fluid, jossa on 30 asteen SPF-suoja. Yes. Se paljon oli ilmestynyt tänne näin. Siinä on sulo. Jes, eli tässä on mun tämän päivän asu. Näin. Ja sitten seuraavana olisi vuorossa mun sängyn petaaminen. Jes. Elikkä semmoista. Alkaa oikeastaan opiskelemaan. Tänään olisi tiedossa pedagogisia opintoja. Ja sitten mun piti tää mun YouTube-kurssi, eli siellä niin opetetaan, miten YouTube toimii ja miten sä julkaiset sinne. Ja tosi niin perusasioita, mutta sitten sieltä saa semmosia niin
kaikkea, minkä keksimisessä ehkä kestäisi ainakin mulla pidempään. Mut joo, eli samalla mä kuvaan tätä videoa, niin samalla periaatteessa kouluhommia. Koska siellä myös opetaan editointia ja tämmöistä niin harjoitellaan. Eli mä periaatteessa sitä tänään. Ja sitten, koska mä olin varannut erikseen, että mä editoisin, mutta kun en mä nyt tänään editoi, kun mä kuvaan, niin mä varmaan teen semmoista kasvisruoka-vegaaniruokakurssia. Katon ehkä siihen liittyen yhden videon ja sillä lailla. Joo. Jes, eli mä sain vähän opiskeltua, sain luettua toisen aineiston ja osittain sen toisen. Ja nyt mä menen syömään. Mä kävin kyllä välissä myös rapsuttamassa suloa ja leikkaamassa sen kynnet ja harjaamassa sitä. En oo kyllä koko aikaa tässä opiskellut. Mut joo, nyt menen syömään ja syön iskän kanssa, kun hän on kotona. Jes, eli nyt mä sain vähän opiskelta ja sit sain sovittaa mun kaverin kanssa, että mä näinkin sitä tänään myös Helsingissä. Joten mä lähdinkin vähän aikaisemmalla bussilla Helsinkiin. Mutta nyt mulla alkaa psykoterapia ja se on etänä, niin nyt mä odotan, että saan linkin. Niin sitten osallistun sen jälkeen psykoterapiaan. Jees, eli mulla loppui hetki sitten psykoterapia. Tai oikeastaan jo 45 minuuttia sitten. Mutta mä jäin hetkeksi vaan selaamaan puhelinta, koska tarvitsin vain vähän omaa aikaa, niin selailin vaan puhelinta ja näin. Ja nyt aion sitten meikata.
Yes, eli mä oon saanut nyt vähän meikattua. Näin. Tämmönen meikki, aika luonnollinen. Silloin mä sitä en vielä pestä, ne on ihan kauhean likaset. Mutta sitten tossa vartin päästä lähden bussille. Ja nyt olisi suunnitelmassa, että menen alas juomaan smoothien vielä ennen lähtöä. Ja täällä mun pikkurakkauteni on herännyt. Niin. Ootko sinä söpö? Olet söpö. Söpökisu, joo.